valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihdytys sisältä yksi Mami Chula, rinnalla kaksi Stick Match. Sitten tulevat kolme Nemeä Kato ja kuusi Starry vauhdilla eteenpäin. Kolme rinnan mennään kaarteeseen. Sisällä yksi Mami Chula, rinnallaan kolme Nemeä Kato ja 3/6 Starry johtohevosen ulkopuolelle vaatimaan vauhtia, mutta yksi Mami Chula vastaa. Kolmanneksi 3/3 Nemeä Kato pudottaa sisäradalle. Sitten tulee kaksi Stick Match ja 7 Coltrane Frido toista rataa. Seuraavana puolestaan suosikki viisi. Kakkososikki 5 Strong Caviar, kun avaus 500 voltista, 3-vuotiaat aikaan 12-1. Vauhdikas alkuu. Viidenteen lähtöön Toto 6-5 pelin toiseen kohteeseen. Kärki kolmikko, pari 30 metriä muista karussa. Siellä seuraa numero 5 Strong Caviar toisella radalla puolestaan. Numero 4 Rocky Coupler sisällä viidentenä 8 King of the North. Nyt 6 Starry kääntelee kolmanneksi sisälle. Toista rataa pitkin näin ollen 3/9 Busy Combo ja sitten tulee porukan päättävä 10 Deep Blue Font. Kaksi Stick Match vaihtaa samalla neljännestä sisältä toisen radan veturiksi, kun 1000 metriä täyteen ajassa 14.8. Ja se merkittiin numerolle yksi Mami Chulo, Ari Moilanen ohjastaa ja käynnistää kirikierroksen. Kolme Nemeä Kato seuraa. Toista rata etenee kaksi Stick Match lähemmäksi johtavaa. Kolmannessa sisällä on 6 Starry, toisessa ulkona 5 Strong Caviar. Nyt kärkkyy kolmannelle sinne lähtee Hänniltä 10 Deep Blue Font. Neljännessä sisällä 7 Coltrane Frido, toisessa ulkona 5 Strong Caviar, jättänyt kuitenkin mitan väliä edellä menevään, niin tätä kiertääkin näin 3/4 Rocky Coupler. Sitä seuraa kirissä nyt 10 Deep Blue Font, 3 Nemeä Kato vaihtaa johtavan takaa toiselle, kun 2 Stick Match ei siinä aivan pysy, 16-4 on kolmas puolikas. Ja yksi Mami Chulo vetää edelleen vetävällä askeleella johtopaikalla, käynnistää viimeiset 500 metriä, 6 Starry etenee johtavan kantaan, sitten toisella 3 Nemeä katoo, 3 kirissä 4 Rocky Coupler perässään 10 Deep Blue Font, mutta yksi Mami Chulo hakee yllätystä toiseen kohteeseen, 6 Starry, sekin yllätysosastoa seuraa kakkosena, nyt iskee neljännelle kiriin 10 Deep Blue Font, mutta kärkeen vielä matkaa. Kärkeen, jossa yksi Mami Chulo vetänyt koko matkan, 6 Starry on kakkosena, sitten seuraavina 3 Nemeä Kato, 2 Stick Match, toista rataa ulkoa kirii 10 Deep Blue Font, mutta mikä esitys, yksi Mami Chulo vetää startista maaliin saakka, Ari Moilanen ohjastaa. Tullaan viimeiset 500 metriä. Kuudennen lähdön esittelyyn aikaa 10 minuuttia. Lähdön 5 voittajaksi vahvistetaan numero 1 Mami Chulo, Ari Moilanen, 15.0 oli kilometri aika. Mami Chulo, Ari Moilanen, se oli suoraviivainen taktiikka. Oliko etukäteen suunniteltu?
No hyvä paikka oli ja hevonen kyllä lähti noissa provoissa kovaa, että kyllä mä latasin siihen lähtöön ja jos keulapaikalle päässä, niin koitetaan sitä ajan. Mitäs siinä oli avauspuolikas 12 voltista? Se on kuitenkin aika hurjaa kyytiä 3-vuotiaalle. Miten, hirvittikö yhtä? No ei hirvittänyt, että hevonen meni kyllä aika helpon tuntuisesti, vaikka vauhti oli ihan reipasta. No mitäs tuo päätöspuolikas sitten? Oliko minkä tuntuu se tohja? No kyllä se lähti hyvin tuosta takasuorilta. Mä lähdin niin vielä sitten lataa vaan lisää vauhtia. Ja hevonen kyllä lähti hyvin eteneen, eikä sieltä oikein hirveästi kukaan sitten tullut uhkailemaan. Että kyllä se meni aika puolihelposti tuon lähden. No mikäslaista roolia tämä tässä nyt sitten alkaa näyttelemään tässä 3-vuotisikäluokassa? No kyllähän siellä kovia tammoja on, mutta kyllä tämä on ainakin tuosta Tampereen startista meni ihan paljonkin eteenpäin. Että kyllä mä näkisin, että jos tuosta vielä vähän nipistää, niin miksei se riitä muissakin lähdöissä. Onnea voitosta. Kiitos. Yllätyksen järjestää viidennessä lähdössä 6-5 pelin toisessa kohteessa koko matkan johdon jälkeen voittanut numero 1 Mami Chulaa. Hevosen on kasvattaneet Jonna Irri sekä Taneli Säde. Ekuri Menthole Ylöjärveltä omistaa, Jonna Irri valmentaa ja Ari Moilanen ohjasti tätä 3-vuotiaasta tammaa, joka nappaa uran toisen täysosuman. Kilometreillä 15.0. Tasoitusennätys tippuu 2,5 sekuntia. Lämpimät onnittelut. Täältä saapuu iloinen Jonna Irri Mami Chulan voiton jälkeen. Mahtaa maistua hyvältä. No kyllä maistuu, että kaiken lisäksi on vielä oma kasvatti, että hieno. No minkä näköistä meno oli tänään? No meinasin sanoa kuskillinen lähtö, että aja keulasta, mutta ei parane näitä miehiä mennä neuvoon, niin sanoin vaan, että tuntui kotona tosi hyvältä ja se ajoi niin kuin mä toivoin. Niin se on kyllä ollut kotonakin semmoinen, kun sillä ajaa treeniä, että se keulasta on niin kuin paras, niin sille ei tavallaan yllättynyt. No aika kovaa oli matkavauhti, huolestuttiko se? No vähän joo, mutta tämä on niin kuin talvella oli meillä Ruotsissa ja Jomppe tykkäsi tästä tosi paljon ja muutkin kuskit. Ja se on ollut koko ajan semmoinen, että se jättää vähän koko ajan niin kuin sisäänsä, että se ei vietä täyttä totta. Että mun mielestä oli semmoinen oletus viime tiistain tammakriteerin karsintojen jälkeen, että se kyllä parantaa ja hyvin tsemppas. No minkälaisia jatkotavoitteita loppukauteen? No nyt sen eilen maksoi vielä tuohon Vermon tammakappiin, että sinne varmaan tullaan sitten parin viikon päästä, että vanhempia siskoja vastaan. No mitäs muuten talliin kuuluu? Te olette nyt suhannut Ruotsin ja Suomen väliä, mutta minkälainen on nykytilanne? No nyt on vielä toistaiseksi hevosia kahdessa maassa, että Taneli on nyt tällä hetkellä Ruotsissa ja siellä on 9 hevosta ja täällä taitaa olla 7, että kyllä tässä nyt sitten syksyn mittaan jossain kohtaa pääpaino siirtyy vallan sinne ja koitetaan sieltä käsin jatkaa. Ja hyvin teillä on alkanut siellä? No totta kai täytyy olla tyytyväinen, että ollaan pystytty voittamaan lähtöjä ja tienaan jonkin verran rahaakin, että kuitenkin vasta hommat on niin alussa, niin saa olla tyytyväinen. Onnittelut Jonna. Kiitos.